Siinä olisi nyt pojille koiranpesy. Yeah. Miten sinä näitä pidät kiinni? No älkää nyt. Kuule, kanssa sisares on tämä asia hoitanut. Minä olen tässä sijaiskärsiä. Perkele, näitä ei pidä kiinni mikään. Älä saatata hakka saatanaa. Mä lävätän kohta turpaa, jos ei se mektu. Mä oon ihan riittävän kuule hermostunut näiden kanssa. En vie, kun mä vien metsään ne. Niin. Me sinä mökkiin. Me sinä mökkiin. Täh? Niin justiin. Aika vittu. Saata. Ne nyt ennen kuin mä tuun läväyttää kuule. Se ei oo väliä saatana. Se ei oo ainakaan koirahoitoa sen jälkeen. Me helvettiin huutamasta. Saatana nuo tommoset perkeleen kaatat. Ei kun nää on likaa hommia nää. Aika paljon koiria kyllä. No, yksi on vasta mennyt. Yksi puoli, mutta luojan kiitos, kun ne 20. Tänne näin hetki. Tänne. Hei hei. Armoton armeija, saat.